Laita jalat niistä lenkeistä. Joo, nostetaan tää ylös. Nosta kädet ylös, niin laita kädet näistä reisistä. Joo, mä kiristän tästä. Hyvä. Sitten pannaan noi nilkkavaljaat tuohon kiinni. Mä pistän sut kiinni vielä tästä. Kasvot siihen reunalle, kasvot tuonne ulospäin. Ja ota käsillä kiinni päivästä. Anna ylhäällä sitten, kun sulla on luvan. Kävin Niskasella. Tuomio Harso jakoi siellä nimmareita. Ja nää on normaalisti 450. Tänään vaan 299. Et käynyt hyppäämässä. Ei. Äiti rupes kitisee, että isä olisi kyllä antanut. Vois mennä johonkin. Mutta ei ainakaan meille. Siellä alettiin siivoamaan. Pahvi joutui hakkaan mattoja. Mennäänkö torille kattoo hyppiöitä? Haista paskaa. No pakko kai jo haistaa, kun jätkä tunkee ihan siihen viereen. Kyllä sä oot tyhmä. Kimmo. Eiks toi ole se yksi Lyydia teidän talosta? Kato. B-rapusta. Anne tai Anni. B11. Anne niin, kuvaaja. tai Anneli, tai Annikki. Jos sitä vaan sanotaan Anniksi. Ajetaan se ohjanneta perälle pisteet. No ei tosiaan Lopeta. ajeta pahvi. Näet sä? Mitä helvettiä se aikoo tehdä? Eikö se aio hukuttautua? Mennään. Ne hakee apua! Tää! Ne hakee apua!
Anne, moi. Anne, kuule. Muistatko sä mut? Anne, mä asun samassa talossa kuin sä. Mä oon Kimmo. Peltosen Kimmo. Aarapuusta. Tuu hei tänne. Apua! Apua! Älä huuda. Juho pelkää. Anne. Anna mä otan Juhon. Anne. Anna mä otan Juhon. Mä vien Juhon ihan tohon viereen. Ihan tohon sun viereen. Anne. Anna mä otan Juhon. Anne. Tule. Anne. Oota siinä. Anne. Tuu hei tänne. Santtu! Mitäs teet tänään? Mä hyppään kohta benchiin. Löytiin Mikon kanssa Kossusta vetoa. Se väitti, että mä uskon. Yöltä mulla on sählymatsi. Sitten mä kattoo honkapelin. Mitäs teet illalla? En oo sopinut mitään. Mä pidän tänään bileet. Tulisit sä? Joskus ennen 7. Piti kysyä sulta eilen Galaksissa, mutta sä karata. Enkä mä tarkoita, että nää olisi niinku treffit tai tavallaan. Sano joohan. Keitä muita tulee? Kaikki. Tai siis kaikkia meidän kavereita. Oli jätkien kanssa eilen puhetta, että pidettäisiin tänään syyskauden avajaista. No, pitäkää ne täällä. Okei. Mä soitan, jos ei se jostain syystä käy. Moi. Santtu. Mä toin nää CDt. Hyvä. Voinko mä tulla sisään? Mä oon just lähdössä Sedän 60-vuotisjuhlille. Ihan vaan hetkeksi. Mun pitäisi olla 10 torilla. Hypätään Mikon kanssa benchiit.
Yhdeltä mulla on matsi. Pitäis tehdä vielä 3 pistettä, että mä pääsen Ota pistepörssin kengät kärkeen. pois sinne paskaan mattoon. Mulla alkaa ensi viikolla kuulun arvaukset. Ruotsi maanantaina, keskiviikkona Englanti, Saksa perjantaina. Sä voit jättää ne siihen. Kyllä mä muistan, mistä mä nautin. Jos ja kun mä pääsen niistä läpi, niin mä saan lakio ennen joulua. Ja sitten kasvaa mieheksi. Päätin hakea lykkäystä. Luen kevään kauppiksen pääsykokeisiin. Paitsi vois varmaan mennä töihin. Tehtaalle. Pääsisin samaa hommaa kuin kesällä. Isille pikku apulaiseksi. Anna mä auton. Mulla on ollut sua ikävä. Sä et voinut eilen edes moikata. Kyllä mun piti tulla juttelee. Mä olin vaan vähän väsynyt. Kun se tupakan savu särkee silmiä. Aha. Vai alkoi tupakan savu särkeä silmiä? Voi itku. Mä ajattelin, että sä et uskaltanut tulla juttele, koska sun kaikki kaverit oli siellä. Eero, voitaisko me nähdä huomenna? Sä et käy, etkä sä soita 3 viikkoon. Mä olin varma, että sä et halua nähdä mua enää ollenkaan. Haluan. Mä oon vaan keskittynyt kirjoituksiin. Mulle kävis tänään. Ensi viikon mä oon Jyväskylässä töissä. Mä menen Kaisaa 5:12 bussille vastaan. Synttäreiden jälkeen me tullaan tänne. Kaisa on täällä yötä. Nyt olisi sullekin hyvä tilaisuus tutustua siihen. Mä sovin jo illaksi menoa. Unohda sit koko juttu. Voinko mä edeltä? Mee. Mä lasken itse 20. Tuu sitten perästä. Vau, mikä se oli? Isä ei pääse katsomaan peliä. Lammi-Ilpo oli sairastunut. Mitä? Isä lähti tuuraan ja joutuu olemaan vielä huomisenkin Ei töissä. sille mitään voi. Kuule, odota, mä lähden yhtä mutkaa kauppaan. Mikko venaa muita torilla. Mun hyppy on 10 vailla. Mä en yhtään tykkää, että sä lähdet hyppäämään. Jonkun typerän vedon takia. Siinä mitään satu. Toi mamma on ennen sua. Käy heittää nimmarista tonne. Ätkää taitaa jännittää. Ei yhtään. Myönnä pois vaan. Voit toi läpi ja tonne allekirjoitus.
Hirveä krapula. Vittu jos multa lentää ryydit, kun mä pääsen tonne ylös. Enkä oo ainoa. Pate soitti, et se ei tuu. Enkä oo yhtään varma Makesta ja Terosta. Onks mä ainut, joka on peli? Meidän pitää voittaa, että pysytään kärjissä. No hei, terveyskeskus. Vittu mä lensin eilen Galaksista pihalle. En oo varma, mutta luulen, että sain 2 kuun porttari. Se oli ihan oikee sulu. Jätkä oli aivan naamat. Sammuit sä sinne vai mitä? No ei, koska mä oon sammunut. Rupes vituttaa se DJ. Vittu kun se neiti ei saata koskaan mitään, mitä sitä pyytää. Jos mä oon vittu pitänyt leipoa vaan kunnolla sitä homoa lättyä. Sen nimi on Eero. Kenen? Ai se hinttari. Sen DJ. Teit sä sille jotain? Tunneeko sä se? Tunne. Mitä sä teit sille? No tiedätkään, että se on sun frendi. Mitä sä oikein teit sille? No vittu mä sille mitään ehtinyt tekee. Muistaakseni. Poket tuli väliin. Jos me jäädään kattoo huiman pelin, niin käydään alkuissa sen jälkeen, kun ollaan hypätty. Johannalla on tänään bileet. Ne on must eli must. Mä en hyppää. Enää ei mamoilla. Muutama minuutti, niin se on ohi. Tää tulee. Vittu mä arvasin, että Santeri Korpela ei uskalla. No, mä hyppään sit 2 kertaa. Saat mulle kossun auki. No jää nyt vittu edes kattoo, kun mä hyppään. Meneekö sulla kauan niissä juhlissa? Ei. Mä voisin tulla poikki. Onks nyt ihan varma? En mä muuten olisi tullut. Pitää kysyä Kaisalta käyks. Ai, mulla on täällä oikein vastaanottokomitea. Mä luulen, että äiti tulee. Niillä tuli kiirettä se Olli Juulehässäkän kanssa. Sä oot varmaan Santeri. Eero puhuu susta aina. Santtu tulisi käymään meillä illalla. Käyks? Tietenkin. Mä menen kotiin yöksi. Ei se nyt sitä tarkoita. Kyllä mä voin mennä kotiin yöksi. No ei sun nyt tarvi mun takia uhrautua. Hauskaa iltaa. Olisiko se huominen kuitenkin parempi? Eikö tuut sitten, kun sulle parhaiten sopii? Esa! Miten se kirjoitetaan? Esa! Jos se on sellä ja yhdellä aalla, se on sika. Niin kuin lausutaan, koolla ja 2 aalla. Hei, seuraavista valoista oikealle. Mä jää sen sillan jälkeen. Kurvassa vaikka sen palaa. Sanoppa Esa, viittaako se mitenkään tuonne metsätalouspuolelle, paperijalostukseen? Mikä? Karne, sen tunnetumpi nimi. Joukkue A vastaa, että passiivi. Meidän joukkue vastaa ehkä veltta. Veltta! Hei, mikä helvetti on veltta? Karne on korppi ja veltta, eli vältti, niin se on aura. Tulee ruotsinkielisessä sanasta veltti. Hei, tää on tieto. Sami Ryyppiä, vitonen on Jeesus. Karne on vittu korppi. Mähän sanoin, että se on tietoa. Sitä mitä insinööri ei tiedä, niin sitä sen ei tarvitsekaan tietää. Vai mitä, Pete? Olisiko sulla pistää mulle vähän fyrkkaa?
satani. Mä en muuten pääse sinne Jyväskylään. Pyydä iskältä tai äiskältä viikkorahaa. Iskälä on 60-vuotisjuhlat, mä siltä tänään voi mitään lainata. Saat mulle vittu toban auki. Okei. No liftaa. Ehkä nähdään. Älä nyt on lapsellinen. Saat sä sen satases. Maksat ensi viikolla takaisin. Kaikki mitä on auki. Totta kai. Paavi, tappaa sit kunnolla! Painakaa me helvettiin siitä! Kulta, viittit sä laittaa nää tuhkiksiksi? Pistä ne siihen, mä laitan nää tuolit ensin tästä. Rukkapuskat tekee huonosti Maria. Joo. Pirun paljon vanhoja oksia. Mä taidan leikata ne. Et sä nyt tätä tänään rupee leikkaamaan. Että et leikkaa tänään, sanoin. Jaha. Mikä se panee pojan noin puholta? Nää on vaan punainen kuin porsaan perse. Ei ollut juottopistettä tuossa viimeisellä etapilla. Tulit sitten kuitenkin. Äijä ehti jo vähän kysellä. Onks tuo Audin paska sun? No, Hannu firma. Vaihdettiin viime kuussa. No teillä taitaa sitten kyberbisnekset luistaa. Palkattiin pari kaveria lisää. Tehtiin semmonen sopimus Rautpojan kanssa. Pidä. Oho. No et sä sitä naistas ottanut mukaan. Ketä niistä? No sitä blondia. Mikä se oli talvella mukana se? Krisse, se viulisti. Sen mies on oikein tykännyt siitäkään reissusta. Mikä megaspektaakkeli täällä on pistetty ukon vuoksi pystyyn. Lippukin on salossa ja et kaikkea. Joo, se juhlatoimikunta tuolla sisäpuolella. Ei saa. Tonne vaan. Ja kirkkokuoro istuu tässä. Olisit voinut tulla vähän aikaisemminkin. Vastaanotto alkaa 1 ja hätäisimmät on täällä taatusti ennen puolta. Sehän sitten vielä yli tunti aikaa. Äiti, pakko olisi saada vähän palanpainiketta. Palanpainiketta sulle pitäisi olla. 1 pullo olutta, muuten mä en saata yhtään kiparetta. No jääkaapissa on sitä karhua. Se ei saa esiin nyt. Eka kerran 11:30. Soitat vaan pari kappaletta ja sitten vartin tai puolen tunnin päästä muutama kipale, että jää puheille tilaa. Ja pidät huolta, ettei Olli esiinny koko ilta, varsinkin kun mieskuoro tulee. Koska se oli, Raili? Eikö se ollut 2:30? Tehtaan porukka tulee viimeisenä 5. Ne vie Ollin saunaan tehtaan huvilalle. Isä saatteli pyytää sua sinne kanssa soittamaan. Mä laitoin lahjapöydälle lista, johon vieraat saa kirjoittaa toivekappaleitaan. En mä ole mikään virsiä vinguttava jukeboksi. Mä soitan, mitä mä soitan. Ja milloin mä soitan. Sitä paitsi mun pitää häippästä 3:30. Mitä? Eihän sulla pitänyt mitään olla. Mulla on keikka Jyväskylässä. Isäs kyllä pettyy. En minä niitä keikkoja myy. Mä otan suihkun. Painaiskohan ukko paitaa? Isäs on alhaalla partaa ajamassa. Mä tuon sulle paidan ja hoputa sitä, että mekin päästään vähän tälläämään. Äiti, Oot sä vähän käymään? Mä laitan tän kakun nyt ensin. Ei saa. Soitako mulle sen nikkelimarkan, kun siinä on niin hauska kertosee. Isä! Isä! Paljonko sä nyt sitten tarttisit? No vei pari vuokran rästiin, kun alkoi tää keikkarundi niin myöhään. Muutama tonni. 5.
hirveästi rahaa näiden synttäreiden järjestämiseen. Ei ole yhtään ylimääräistä ennen kuin kuu loppuu. No sitten se on myöhäistä. Kolahti häätölappu postilukusta. Mulla ei ole. Etkö sä koskaan opi elämään omillasi? Ja näitä synttäreitä et pilaa. Lupaa, että isältäs et kysy. Joo. Lupaan. Äiti. No. Teiltä on toi miesvartiointi pettänyt. Ulla! Ulla! No se on mun. Ulla! No Olli on juonut tähän pullon viinaa. Mistä se sen sai? No eihän se nyt tommosesta tuu miksikään. Sitä alkaa vaan vähän laulattaa. Tänään en voi luoksis tulla. Mä häippäsen nyt. Hyvä. Mä en kestänyt yhtään sun viisasteluja. Hannu! Hannu! Täällä käy jäniksiä. Omenapuunta aina pitäisi suojata. Ne on jo jyrsinyt yhden rungon. Näetkö sä, mihin Olli meni? Tuosta se meni Nyssosen pihan läpi tielle ja pirssi. Aiko mennä viemään veikkauksia? Vittu! Jaha, se niistä bileistä sitten. Me Hannun kanssa hoidetaan isää kotiin. Joo. Äijä on 1000 persi tuossa kapakassa. Krista! Lähtekö saman tien pukkaa kohti kotia? Hannu, hei. Sä tuut mukaan. Mä tiedän, mistä sitä voi etsiä. Mä en halua, että sä sekaannut tähän. Mene sä vaan sinne keikalles. Kyllä Hannu tämän asian hoitaa. Mä haluan vaan auttaa. Muistatko sä enää, mitä sä äsken lupasit? No muistan. Millaista heitä? Bussiasemalle. Häh? En mä lähde mihinkään ennen kuin ukko löytyy. Vaikka vähemmällä me päästäis, jos annettais ukko olla. Jos se vetää lärvit, niin kuka sitä estää? On samanlaista. Minnekäs pojat? Mennään katsoa taas, kun meillä tuuria kimppala tossa. Tuokaa muovisia rungonsuojia samalla. Rautamaatalous on yhteen auki. 2 semmoista ruskeata 60-senttistä riittää. Rahaa. Minä maksan. En osannut Ollille sen kummempaa ostaa. Sillä on kaikkea ryönää muutenkin. Katso, hei. Käy heittää smukki päälle, kato. Pipat on tulossa. Nää ei oo mun pippalo. Mulle kanssa. Etkä sano mitään Kristalle. Mä en enää oikeastaan polku. Varo! Vittu saatana, jätkä oli ajan mälli. Vittu ollut lähelläkään. Siinä oli joku hätä, jätkä oli keillä takana. Mitä? Ketju tuli pois Vitut päältä. sä sitä voinut nähdä. Vittu mä nähnyt kaiken aina paremmin kuin sinä. No, mitäs toista tarkoitti? Aja rattaa! Yksi tyttö aikoo hukuttautua siellä. Meille tulee vauva. Krista on 3. Ai jaa. Musta tulee setä. Maaliskuun 25. päivän laskettu aika. Mennään ensi viikolla käymään ultraäänessä. Katsotaanko se Kari vai Mari. Mä en voi olla semmonen oikea kummi, mutta mä voin olla, että se semmonen lapsen ystävä. Joo. Kato, kirkon kulmalta saa semmonen lapsen ystävän todistuksenkin, että on kummi. Emme otettu sua vapata sillä asialla kausti. Piti kertoa isälle sitä tänään vähän niin kuin yllätyslahjana. Ai jaa. Mä ajattelin vähän tulla kimppaan siihen teidän lahjaan, mutta
Sehän meni nyt perkele vähän vaikeaksi, kun sen keräksi skidi. Hyppäsiköhän ukko pentsit? Maksin sille jo taskukello. Annoin aamulla, kun tultiin. Mä sanoin, että se on meiltä molemmilta yhteinen lahja. Oot mulla muuten 400 auki. Taskukello. Iso kinesi. Mä menen tonne nurkkaan. Ohi ja uppos. Avaa perälukuun kama. Missä kunnossa se on? No just ne kattoo. Meneekö se tulla? No mä menen kattoo. Se on auki. Hei, mihin vittu sä nyt oot menossa? Mitä kauemmin tulla istumisen vaikeukselta lähtee? Anna mä nyt sen verran osallistua tähän perheiltaan vähän joukkoon. Kuule, mulla on ihan vitu sama, vaikka se istuisi on maailman tappia. Hei. Äiti menee näitä Julia, vittu, monta viikkoa se on se äijä jossain kunnossa siellä. Mä en luota siitä, saat sä pihalle sieltä. Hei, mä tarvitsen siitä 5 minuuttia. Käy sä sillä välin ostaa ne omenapuussuoja. Vittu, miten sinäkin jaksat sitä aina, Paapo? No mitä se sinä oikein oot tehnyt? Kuule, meillä on kuin 13. Mä sanoin äidille, että heitä se äijä pihalle ja ota ero. Ja vittu, se oli näin lähellä, että se tehnyt sitä. Mä en sitä oo tiennyt. Milloin sulla olisi mitään ikäviä asioita kerrottu? Herra pääsi silloin ylioppilaaksi. Mistä se mua oikein syytä? Ei kuule yhtään mistään. Lassi yrittää nyt vaan pelastaa lippukuntansa. Mä oon tässä 5 minuutin päästä takaisin. Anna se Kalevin raha. Käykö sulle, että mä oon nyt sulle sen 500 auki? Käy. Onko taiteilija tulossa vai menossa? Vähän molempia. Enemmänkaan menossa. Mitäs sitten? Veikkaan. 768 markan systeemi. 4 varmaa. 1 kokonaan varmistettu ja loput puoliksi. Toinen systeemi. 6 varmaa, 2 kokonaan ja 5 puolikasta. Tässä täällä teet. Tuli onnittelen, kun sä oot näköjään siirtänyt vastaanoton tänne. Ei, kun mun pitäis häippästä tonne Jyväskylän keikalle. Kuulitko muuten se hävittäjän? Ja mistä se johtuu se pamahdus, kun äänivalli rikkoutuu? Ja kuuluuko se pamahdus vaan sen 1 kerran vai rikkooko se lentokone sen äänivallin koko ajan? Mä soitan populaaria kansanmusiikkia. Moi. Ihminen tuo ääniaaltojen fysiikka kato kiinnostaa. Mistä sä sitten nykyään oot kiinnostunut? Ihan vaan omista jutuista. Mitäs ne sun omat jutut nykyään on? No pääosin ihan semmosia arkisia likviditeettiongelmia. Mistä sai rahat vuokraan? Keltä lainaisi 200, kelle pitäisi maksaa takaisin? Pitäisikö vittu suoda jotain? Saisiko Mimmin pokattua? Missä olisi seuraava keikka? Nyt akuuteen ongelma olisi se, että pitäisi saada jostain 5 tonnia tiistaaksi. Että se pystyisi lainaamaan. Ottaisit oppia Hannusta. Se poika pärjää omillaan, eikä pelkää työtä. Sinustakin olisi Esa voinut tulla kuule vaikka mitä. Musta on tullut ihan vaikka mitä. 4 YO ja sähköpuolen DJ, mä oon lopu elämääni perkele. Ja sun ihan oma ideaali mennä opiskelemaan kansanmusiikkia. Olisi se varmaan mukavaa, kun voisi toteuttaa kaiken maailman päähänpistot. Samanlainen. Eipä sillä soittamisella näköjään elä. Mä oon ihan tyytyväinen elämään. Vähänpä oot tyytyväinen.
Mikä se sun tilinumero on? Se on tää osuuspankki. 571322. Nyt on 1 kierros. Jos toi pienempi systeemi pitää, niin voitot menee sun tilille. Mutta ne on siellä vasta keskiviikkona. Elämme jännittäviä aikoja. Sulla ei ole mulle nykyään koskaan muuta asiaa kuin raha-asiaa. On mulla kyllä vähän muutakin asiaa. Mä lupasin Mutsille, että mä haen sut kotiin vaikka väkisin. Me löydettiin se sun viinipullossa. Sun on pakko vetää lärvit, ettei se vasta illalla. Mene takas himaan, Mutsi vetää muuten ranteensa auki. Ei ole mitään viinipulloa. Mikä se oli siellä takkahalkojen seassa, Hannu on kohta tuossa pihassa. Sä voit hoitaa nää sun hippas ihan tyylikkäästi ilman, että järjestät mitään. Tänään en voi luoksis tulla. Saatana! Yöhön synkkään tieni käy. Kehtaat tulla mulle vittuun, Älä nyt viitti teeskennellä mitään loukkaantunutta. Vittu tee ihan mitä lystää. Rohkeasti vaan, se on ihan 100-volttista raakaa vissyä. Ja kyllä täältä löytyisi siihen jotain sekaankin. Kiitos pojat lahjasta. Iso A ja tupla viski. Mä haluaisin esittää mun isän syntymäpäivän kunniaksi yhden kappaleen, jos kellä ei ole mitään sitä vastaan. Etenkään sulla, faija. Se oli jo eilen. Tää on sellainen isän vanha suosikkikappale. Ja isä, kun on noita kuoromiehiä, niin ne, jotka tuntee tämän kappaleen, voi olla mukana. Hyvää 60-vuotispäivää, iskä. Tää menee about näin. Ei mun takki kaipaa neulaa, ei lankaa. Mutta sielu kaipais seuraa parempaa. Ei näissä kapakoissa kuule runoa, ei tankaa pelkkää juopunutta puheen sorinaa. Na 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 na. Nuo kasvot miesten huoneen peilissä mä joita tuijotan. Ei ne minun oo, vaan omaisuutta ryyppyporukan. Mutta yksi seikka tässä sentään lohduttaa. Se, että sinä olet voinut mua joskus rakastaa. Oliko se äiti niin pahana, mitä isä väitti? Vai voitaisko vielä viedä nämä veikkaukset? Kyllä se nyt parempi, että me mennään nyt ihan heti. Mä menen veikkaukset sitten myöhemmin. Mä voin ajaa. En tahdo, että vuokseni sä järkytyt, kun mennyt kaikki on niin jäljelle jää vain tuo. Ihmisen ikävä toisen luo. Loistava valinta.
Olisiko kukaan menossa Jyväskylään tuossa kahemmassa? Tai 4 riittäisi. Huomenta, Pano. Älä viitti sanoa mua Panoksi, tai mäkin alan sanoa sua joksikin. Varmaan sanot mua yksi kuin kaverillis. Tyttöystäväksi. Oi Pano, sä oot ihan. Ei kun avaa nyt. Mene töihin! Mulla on Pano sulle one question. Kusetko sä normaalisti seisaaltas vai istualtas? No riippuu tilanteesta. Mä haluun kattoa. Sä oot pimeä. Mä en oo koskaan nähnyt läheltä. Etkä näe nytkään. Jos mä saan kattoa, niin mä en sano sua nää ikinä Panoksi. Enhän mä näe mitään, jos sulla on kädet edessä. Ei se tuu, jos sä tuijotat noin läheltä. Avaanko Hanna? Anna mä hemputan. Jos riittää. No. Mä soitan Virvelle, että mä käyn tänään töihin. Etkä soita. Mulla ei kylvässä nahkaa enää jäljellä. Rasvataan se. Ihan oikeesti, hei. Oikeesti. Eiku oikeesti. Oikeesti. Meillä on koko ensi yö aikaa. Monet mä tuun syömään. Tuu ihan milloin haluut, Pulu. Mä en tosiaankaan oo mikään pulu. Pulu tai Pano? Saat ihan itse valita. No Pano mieluummin. Anni, moi! Ai Juho vetää sikeitä. Hei, onks sulla kiire? Lähdetään käymään kahvilla. Tai mä tuun käymään joku päivä. Mä oon vähän myöhässä töistä, mutta pärjäile. Helvetin lehmä. Huomenta. Vasta. Sulla oli Meksikaano ja kola. That's right, honey. Täällähän on kiva pikku ruuhka. Kola, ole hyvä. Tiedätkö Nuija yhtään mitä kello on? 6:11 tai jotain. Herätis, mihin helvettiin sä jäit? Tuli pikku viivästys. Pikkukauppa seisoi vartiossa. En mä voinut jättää sitä pulaa. Ja noin, ole hyvä. Arvona nälkä lähteepi. Niin, toki. Miepä kertoo vielä. Moi. Sä oot myöhässä. Tavallinen Firenze, ei kaprissa tilalle oliivi, koskispekieli valakosipulilla pannu, pizzana siiputti valakosipulilla homejuustona. Selvä. Hei, sinun piti tulla jo 10. Ei vähän sulta tunnin tällä. Koske sun pizza Erkka? Onko sulla valmiina? Aloita. Koske sun pizza Erkka? Perhekuotroa ja normaalit chicken hawaii. Toki. No nyt tässä on muutama tilaus alla niin kuin tiesin tekemään, mutta sanotaanko, että jos nyt tilapi, niin puolisen tuntia männööpi. Kyllä, pistetään tätä. Ootapa. Tytöt, ei yhtä aikaa tupakille. Eli se 100 kuuluu. Sulla on mun paras paita päällä. Mun housut. Onks mä antanut luvan? Mun piti laittaa ne illalla päälle kalaksi. Sori. Mulla oli kaikki vaatteet vielä märkiä. Saat sen mun mustan mekon illalla. Vittu mä inhoan sua. Nyt se perseydäs penkistä ja töihin. Virve!
aivan rakastunut. Pano on niin ihana mies. Pano. Kalle, mä sanoin sitä Panoksi. Ja mä tiedän kyllä miksi. Mut nyt oikeesti liiketään. Virve. Mä en oo nukkunut kuin pari tuntia viime yönä. Mä sain ainakin 6 kertaa. Siinä tapauksessa mä sekoisin laskuissa. Mä nimittäin luulen, että ainakin 20. Mä tuun! Mut suus niin, et kuulu varmaan torille saakka. Mä en saanut nukuttua yhtään. Mulla on leuatkipeät. Oot sä koskaan? Nyt jos sä et tule, niin mä lyön sua. Virve. Sun pitäis lopettaa toi selipaatti. Se tekee sut aika kireeksi. No nyt tässä on muutama tilausala niin kuin pääsen tekemään, mutta sanotaanko, että jos nyt tilampi, niin puolisen tuntia mennäänkin. Ootapa. Alkapa ja Franciscana. Niin. Alkaapa ja Franciscana, Virve! 5 yhos, 5 pyssä. Siinä on chiliä, maustettua nautanlihaa, sipulia, mozzarellaa. Niin. Ootapa kun lihaa seku. Nyt Lennu saatana, jos et suhan sassi tuonne tiskin tuokseni jo kummo. Niin ei tuommoista letkulua kauan kattele. No laskeko me siellä lopputeli näppi? Mitä? Ei Niin. Ja suopi ilman Silja, mutta sitten se on pelkkästä pysyrispy, niin. Silja on siinä se hotti. Niin. Mä tuun. Vie se vaan ne pizzat. Mä tuun. Yöt ja päivät samalla. Mitä vitun paniikkinappulaa sä oot painanut? No hei, relax, baby. Herra Jumala sun kauan. Vieläkö ne asiakkaat nykyään on? Näkisit Panon kaulan. Helvetin hieho. On ihan kylmiä sinun toki. Ja minkäs takia sä sitten oot kiree? Kiree. Perkele, tämmösen sähälingin sait aikaa. Ajoissa tuut töihin. Muutakin hässäkkätä tiedät kyllä. Kyllä mä tiedän, mistä se oikeesti johtuu. Ei helvetti. Ruttako se sulla on kaulassa? Et kyllä menet tiskin tuokse tuon näköisenä. Panet jotain siihen peitoksi. Koske sun perkele! Eikö koske sun petsairikko? Lennukikko on käynyt hyppäämässä benchiin. Eikö se köysi pitäisi laittaa nilkkoihin eikä kaula? Ja jos arvon herrat Teppo ja Loponen ovat jo syöneet, niin kiitoksia käynnistä. No. Milloin sä maksasit takaisin? Viikon päästä tulee korvaukset. Sulla ei ole kännykkälasku perinnässä, sulla niistä mitään jää. No en mä nyt millään vitu peruspäivärahalla on. Mä saan ansiosidonnasta vielä yli 300 päivää. En mä silti laina. Kato, en mä viitti kaverille. Jos sä et maksa mulle takaisin ja mä joudun vetää sua sen takia turpaan, niin kenenkäs mä sitten ryyppään? Otat EU-kaltas. Lainaan lapsilisistä. Se on mennyt. En mä tiedä. Sitten 2 tonnilla se mun televisio. Kato, aivan uusi laajakuva Philips. 29-tumminen digipeli. Lennu. Mä ottaisin ton lopun mukaan. Folio on loppu ja minä en tollasen nökäreen takia laatikkoa tuu. Syö pois vaan se. Noi, hyvää ruokahalua. Kiitti. Mulla on sulle mies. Heippa, murut. Suksi vittu. Sä tarvit miehen. Mä järkkään sulle treffitilaksi. Mä en sun panoja huoli. Ei Erkka on mun pano. Terve. Erkka, sulla on tänään treffit. Ei minulla mitään huo. Paremminkaan meidän omat asiat tiiä. Virven kanssa. Ei se minun kanssa lähe. Lähtee.
Ei se lähde minun kanssa. Minä oon kerran kysynyt. Koska muka? Muuna vuonna. Sitähän on kohta vuosi aikaa. Silloin se seurusteli, nyt sillä on suruaika ohi. Ei se minun kanssa lähde. Toki. Se tykkää susta, kun sä oot tommonen hyvä kroppanen ja luotettava kaveri. Se sanoi, että Erkka on niin lutunen. Sä oot sellainen, Virve tietää sen. Korkean paikan leirillä Itävallassa meitä oli muita nuoria siellä parikymmentä ja tulokset oli hirveän... Eikä sä helvetin pimpos sanonut sille mitään. Tää oli sovittu juttu. Erkka Raukkaan rakastunut sun korviaan myötin. Rekonen! Hei, se on meidän pomo, en mä sen kanssa lähde. Toki. Sä tuijotat sun Peffaa aina, kun sulla on mahdollisuus. Mä oon nähnyt. Kiitti, hei! Jos sä itse oot perverssi, niin se ei tarkoita sitä, että mä oon kanssa. Kiitti, hei! Hei! Miten perversiä Peffan tuijottamisessa mukaan? Erkalla on hyvä perse. Vähän pienikokoinen mummakuuni, mutta sulle just passeli. Se punastui niin söpösti, kun mä kerroin, että sä sanoit sitä lutuiseksi. Vittu, sä oot sika. Onko sulla toiveita, mitä sä haluaisit tehdä? No. Irve ei halua leffaan eikä kapakkaa. No miehän sanoi. Mut jos sä teet sille hyvää ruokaa, niin se tulee sun luo. Valehtele. Mitä sä No ranne muljahti. Äläkä mulukota. Vasta puhelimeen. No vasta. Kosken sun pizzaheven Leena. Juu, hetki pieni. Pistä toi siihen meidän jaloista siitä. Noniin. Toki. Joo. Nyt on tässä muutama tilaus alla, ei nyt pääse tekemään. Se oli kiva, että jos nyt tillaapi, niin puolisen tuntia vielä. Asia selvä. Justiinsa. Kiitos, hei. Sä saat tehdä paremmin pohjat. Mä hoidan asiakkaat, kun teet pizzat. No, mut mitä se sanoo? Kuka? No, Erkka. Teillä on tänään treffit. Se tekee sulle ruokaa, jos pystyy. Sattuu pikku accidentti. Mikä accidentti? En mä tiedä, se muljautti jotenkin kätestä. Jonkun pitäisi sitoa se, mutta ei mun. No menee nyt katsomaan, ettei se murtunut. Ei katsota yhtään ulkotilausta ennen kuin vähän rauhoittuu. Ja hyvää ruokaa. Jumalauta, Tavinen, sä oot kännissä jo tähän aikaan. Sulla ei tarjolla enää mitään, ei edes ykköstä. En mä oo juonut mitään. Kato peiliin. Silmäs oikein toljottaa. Mä hyppäsin bensiin. Ajattele. Vaikka mulla on korkean paikan kammo. Älä selitä. Kännissä sä oot. Ei kun oikeesti. Hyppäsin mä. Just joo. Otat sä jotain? Saanko mä kattoo? En mä usko, että tää on murtunut.
Mä harrastin rytmistä melkein 10 vuotta. Aina joku paikka nyrjähti. Mikä helvetti? Ja viikonlopun säästä sen verran, että Keski-Suomen alueella luvassa lauantain loppupäiväksi aurinkoista. Lämpötila pysyttelee siinä 15 asteen tuntumassa ja kaakon ja etelän puolesta tuulta 2–4 metriä sekunnissa iltaa kohti. Tuuli vähän tyyntyy, mutta yöllä lämpötila voi laskea tuonne 5 asteeseen ja sunnuntaiksi on luvattu pilvistyvää ja iltaa kohti. Kolme 8 puolella. Ellei et ole maanantaina kunnossa, niin käy lääkkuudella. No minä tässä moi. Onkin tulossa nyt, kun tuli kuumetta. Olisin vaan kysynyt, että tarviiko kaupasta tuoda mitään, mutta kohta nähdään. Nailon Beatin tytöt tuolta Helsingin suunnalta ja biisi on tietysti viimeinen. Päivää. Päivää. No niin, tässä olisi teidän kukat, eikä tuntia pitempään sitten paketissa. Mäkin haluun katolle. Et sä tänne tuu! Mäkin haluun. Iskä Roosa kiusaa, ei anna mennä mun katolle ollenkaan. Roosa, hei, tuus alas sieltä. Keksikää joku toinen leikki, hei. Missä sä äiti on? Sedän kanssa sisällä. Kenen sedä? Ulkkusedän. Sun vuoro olla, Heppa. Heppa. Tulkaas. Tytöt tänne, iskällä on yllätys. Mikä yllätys? Iskä kertoo autossa. Laske se mut alas. Joo. Arvatkaas, Pimut, missä me lähdetään Iskä, mulla on pissahätä. Onko ihan hirveä, kestätkö ihan pikku hetken? Joo. Mennään Huoltikselle, ostetaan karkkipussit ja tankataan, sit mennään Rillutadin luo Kuopioon ja ollaan siellä yötä. Kuopioon.
ei muuta otettu äitiin mukaan. Tää on meidän yhteinen yllätys. Päästään Rillutädin luo, niin soitetaan äidille ja kysytään, mitä äiti haluaa tehdä. Alkaa iskelee joku laulu. Leijonaa mä metsästän, leijonaa mä metsästän, tahdon saada suuren. Enkä pelkää ollenkaan, enkä pelkää ollenkaan, edessä on joki. Iskä, mä haluan, että Juho tulee mukaan. Ei voi yrittää. Juuso jää nyt äitin kaveriksi kotiin. Juhon pitää tulla mukaan. Nyt ei haeta Juusoa. Äiti tuo Juho illalla. Pakko tulla mukaan. Sitä ei nyt haeta! Helvetti! Anna Misa anteeksi, Iska oli tyhmä kun huusi. Lähetään Pimut kotiin. Eikä mennäkään nyt Kuopioon. Ei mennä tänään. Mentäis vaan. Yök. Täällä haisee. Onko sulla Misa tullut pissahousu? No. Se oli isken syy, se oli vahinko. Leijonaa mä metsästän, leijonaa mä metsästän. Tahdon saada suuren, tahdon saada suuren. Enkä pelkää ollenkaan, enkä pelkää ollenkaan. Edessä on joki, märkä tiheä joki. Sitä ei voi ylittää, sitä ei voi alittaa, sitä ei voi kiertää. Täytyy mennä lävitse, täytyy mennä lävitse. Iskä, eikö me saadakaan niitä karkkipusseja? Saatte, mutta ensin pitää Miisa hoitaa se sun vahinko. Haluatko Roosa jäädä vielä ulos? En, kun mä tuun kans sisälle. Sä voit Roosa ihan hyvin jäädä vielä ulos. Mä tuun kans sisälle. No, tule sit vaikka sisälle. Haluatte te mennä vaikka kylpyyn? Ai nyt päivällä. No, kuka se kieltää? Voihan sitä mennä vaikka päivälläkin kylpyyn. Sä voit Roosa riisua alakertaa. Miten sä nyt oot kotona? Kuumetta. Mulla tuli vahingossa pissahousu. En mä luullutkaan, että sä niin tahallas teet. Sano Molkkusedälle, ettei karkkaa. Mä haluan nähdä sen. Mä laitan tytöt kylpyyn. Laita Roosa hana auki sitten, jos tarvitte lisää lämmityvettä. Huutakaa sitten, kun ette jaksa enää olla. Ei ole kiirettä. Lentokone. Räjähtikö se? Ei se räjähtänyt. Se pakoputki vaan paukotti. Mä en ole väkivaltainen. Mitä? Mä en ole väkivaltainen. En minäkään. Haluaisin vaan nähdä, minkä näköinen mies nussii mun vaimoa. No nyt sitten näit. Pano helvettiin täältä.
Lähet sä samalla? Mä en kun saatan ulos. Luulisin, että oven löytyvä. Sä Jumala teetit pimut 200 pihalle. Ne on joka päivä siellä 200. Roosa istuu katolle ja Miisa painaa perässä. Taas jo tossa ottanut. Ovi oli lukossa. Eikä tainnut olla eka kerta. Mä menen kattoon tyttöjä. Ota petivaatteet pois. Missä sitten? Pimujen huoneessako? Lattialla vierasta. Missä se on? Laitoin sen rullahan kaappiin. Mihin kaappiin? Vie helvettiin se. Mitä? Vie helvettiin se! Anteeksi, että revi, anteeksi hirveästi. Haaleita. Laita haaleita vettä, ne lakastuu mut heti. Äiti on huono valehtelemaan tai ei se ole edes yrittänyt. Mä tiesin, että sä oot arvannut. Aina kun mä oon Pimujen kanssa yrittänyt soittaa, niin se on saanut muuta sanoa kuin, että soita Anskun kännykkä. Ipo. Tässä vaan kävi näin. Mä olisin varmasti kertonut sulle tänään. Mä lupasin Markulle. Sen takia se tuli käymään. Kauan tätä on kestänyt. Jonkun aikaa. 5 vuotta. Miksi et sä voinut kysyä, jos sä oot kerta tiennyt? Kuoltas naimisissa. Aiotko sä muuttaa sen luo? On Markku sitä ehdottanut. Mutta en mä oon mitään sellaista päättänyt. Missä se asuu? Markku. Vaasassa. Sä
viikolla ollut sen luona yötä? 2 kuukautta. Minkälainen asunto? Pieni yksiö. Ootko sä ihan varma siitä Markusta? Millain varma? No ettei jos sellaista, ettei tulisi Pimojen kanssa toimeen. En mä tiedä. Sun on paras kysyä, mistä sitä tietää, vaikka ei sitä kirjoita mitään muuta kuin pannassa sua. Mä rakastan Markkua ja Markku mua. Ja se kans sanoo sen. Sä et puhu mulle ikinä mitään. Oletko sä ikinä edes oikeasti rakastanut mua? Vieläkin. Se on meille parempi, että kaikille, että sä lähdet saman tien. Katos Miisa kenet, iskä toi. Juho, pesulle! Pimut jää sit tänne. Mä yritän päästä tekemään päivävuoroja. Tehdään sellainen sopimus. Yhteishuoltajuus. Mä soitan tehtaan lakimiehelle, kai se osaa neuvoa. Koittakaa etsiä isompi kämppä, missä on yksiössä et ala Pimojen kanssa pyörimään. Ipo. Ei Ipo meidän mitään tarvitse päättää tänään. Täällä ei saa tupakoida. Tupakkapaikka on sisäänkäynnin edessä. Siellä on niin siivotonta. Tuhkakuppi on aina aivan täynnä. Eikö teistä kukaan polta? Joku teistä voisi joskus käydä siivoamassa siellä. Näitä ikkunoita ei saisi avata. Ilmanvaihto menee sekaisin. Olkaa ystävällinen ja sammuttakaa se. Minun mies makaa tuolla vuoteessa ja voi... Henri on huonossa kunnossa. Minä olen valvonut 2 vuorokautta, en minä jaksa mennä ulos. Minäkin poltan toisinaan. Mun mies ei pidä siitä ollenkaan. Typerää, kun joutuu salaa polttamaan. Jarkko poltti ennen itsekin, mutta alkoi lenkkeille ja lopetti. Siitä tuli kyttääjä. Se oikein nauttii, jos se saa minut kiinni. Henri polttaa bolivareja. Mitä ne rakentavat tuolla, kun tarvitsevat noin korkean nosturin? Sieltä hypätään alas. Ketkä? Milja. Onpa kummallinen huvitus. Rouva Tuokko, teidän miehenne. Hän on herännyt.
Minä haluan täältä pois. Heti kotiin. Tänne piti taas tuoda. Merja pääsi vasta tänä aamuna lähtemään. On jo ajamassa tänne. Lähdetään sitten yhdessä. Kyllä se kotiin osaa tulla. Ja siellä. Tänne. Nämä letkut pitää ottaa pois, me lähdemme kotiin. Mitä? Nämä helvetin letkut pitää ottaa heti pois! Siihen tarvitaan hoitavan lääkärin suostumus. Minulla on hoitotestamentti. Ei saa edes kuolla kotona. Hakekaa se lääkäri. Mikä päivä? Päivä. Niin, nyt on... Lauantai. Tiedät, tuotiin tänne torstaina. Antakaa minulle jotain kipuihin. Ja saatte jo ravintoliuvosta. Ja 0,4 milligrammaa buprenorfiinia kipuihin. Ei se riitä. Pistä minun 20 milligrammaa oksigedonia. Minä en voi muuttaa lääkettä. Heti paikalla. Minulla on kipuja. Miksi sinun piti raahata minut tänne? Sinä makasit tajuttomana keittiön lattialla, kun minä tulin Miksi postista. sä annat minun kuolla? Henri, älä ole enää vihainen. Etä. Lähdetään heti, kun Merja tulee. Mene sitten soittamaan sille, että tulee heti paikalla. Niin siis kipulääkityksellä ja ruokinnassa oleva haimasyöpäpotilas. Niin apteekkari. Ja nyt hän sanoo, että hänellä on hoitotestamentti ja hän haluaa, että hoito lopetetaan. No hyvä. Hannele. Saanko soittaa tyttärelle? Numero on minulla laukussa. Jaksaisitteko hakea? Hoitava lääkäri on tulossa. Sanoi, että 5 minuuttia menee korkeintaan. 0 eteen. Tämä on sellainen matkapuhelinnumero Saksaan. Tähän pitää olla ulkomaan tunnus. Hetki. Mitäs pelitte viime lauantain pelistä? Eikö mennyt hyvin? Nyt tää on sama. Halo? Äiti tässä, hei. Missä sä nyt olet? Mä oon jo perillä, mutta mä oon nyt täällä huoltoasemalla. Mulla oli ihan pakko tulla syömään jotain. Isä on nyt hereillä ja haluaa, että hoito lopetetaan. Isä on kärsimätön ja haluaa kotiin. No mä oon siellä vartin päästä. Sano isälle, että mennään yhdessä, jospa se vähän siitä rauhoittuisi. Voisitko hakea isälle tohvelit ennen kuin tulet? Sinä varmaan löydät ne. Löydän. Ei sitten muuta. Hei. Onneksi Merja tulee. Minä en enää näe, mihin Henriä pistää. Missä Mella on nyt? Sanoi tulevansa aivan kohta. Tules tähän viereen. Minä hain ne sinun sikarit postista. Ne ovat mukana, kun jäivät laukkuun. Minä poltan yhden. Kun päästään kotiin. Älä sitten anna niiden kuivua. Tarjoa vaikka jollekin. Kenelle? Minä poltan ne itse. Eivät ole viitsineet edes partaa ajaa. Minä ajan sitten, kun päästään kotiin. Merja on täällä varmasti minä hetkenä tahansa. Jos Mella ei ehdi, niin
Älä on nähdä minua tällaisena kusenvärisenä raatona. Päivää. No, miten meillä menee? Henri haluaa, että nuo letkut otetaan pois. Me lähdemme kotiin. Minulla on hoitotestamentti. Se kieltää. Teidän tila on nyt paljon parempi kuin torstaina. Minä en näe mitään syytä keskeyttää hoitotoimia. Henri ei pysty edes syömään ilman noita letkuja. Kriittinen vaihe on ohitettu. Kyllä se syöminenkin taas muutaman päivän päästä. Minä en jaksa kävellä. En istua. Minä en voi maata ilman kipuja. Minä vaadin, että hoito lopetetaan heti. Antakaa minulle 20 milligrammaa oksasta. Se teho kestää yli 5 tuntia. Minä pääsen kotiin. Teidän kipulääkitys on riittävä. Maltatte nyt levätä viikon, niin sen jälkeen te kävelette omiin jaloin kotiin. Aivan niin kuin viimeksikin. Kuulitko, Henri? Muutaman päivän päästä sinä voisit kävellä kotiin. Henri! Risto! Ruokinta ei ole teidän hoitotestamentin tarkoittamaa tehohoitoa. No, otetaan nyt rauhallisesti. Laitetaanko siteet? Joo, laitetaan. Ei siteitä. Tehkää niin kuin Henri Jos hoito nyt lopetetaan, hän voi taas menettää tajunnan ja elää sen jälkeen päivän tai 2. Sitäkö te tahdotte? Tehdään niin kuin Henri haluaa. Potilas Henri Tuokon ja omaisten tahdon mukaan hoitotoimenpiteet lopetetaan kello 11.31. Meillä on saa kotiin. Apua!
Henri kuoli. Risto! Markkaa ja 40 penniä. Oliko sulla sitä bonuskorttia? Kiitos. Ole hyvä. 8 markkaa ja 40 penniä. Anni, moi! Ai, Juha vetää sikeitä. Hei, onks sulla kiire? Lähdetään käymään kahvilla. Tai mä tuun käymään joku päivä, mä oon myöhässä töistä, mutta pärjäile. Tuliko sulle, Juho, jo nälkä? Juho. Ei sitä saa heittää. Jos purki heittää lattiaan, niin se menee rikki ja sit mulla ei sulle enää mitään hyvää. Me vähäksi aikaa leikkivän, niin äiti laittaa ruokaa. Onks tullut kuuroksi vai? Laitoin just Juholle ruokaa. Tuli hakee mun kamoja. Ei sulla ole täällä enää yhtään mitään. Olipa löysässä. Saat sä sen yksin? Mä otan autossa. Eikö tuut kaveriksi kantaa? Tää ei päätalo.
Anjuska, tarvitseeko riisua kengät? Kyllähän taas sellainen pikavisiitti. Vois vähän pitemmät ruuvit. Tänään voi vaikka joku tunkeutua sisälle. Et sä saa tänne tulla, miten sua huvittaa. Kenenkähän tää kämppä oikein on? Mä voin vaikka irtisanotta, jos mua huvittaa. Mitä vuokran maksaa? Sossu tän vuokran maksaa. Juho! Moi, iskan poitsu! Moi! Aivan uusi. 29-tuumainen laajakuva digipeli. Tästä sinappelin koskee siellä jalassa. Joku vitun Finlux. On siinä kaukosäädössä 16.9 toiminto. Otat sä sen vai et? Odota Juho vähän aikaa. Äiti tuleeko? Tuo on joku kassi, että mä saan noin kasetit. Ja rätti, toi on ihan paskanen. Koko kämppä on aivan paskas, etkö sä siivot tällä koskaan? Siivo. Ei siltä näytä. Voisit joskus ottaa iivuurin käteen ja pyyhkiä pölyjä vähän. Haet se rätin vai et? Jos sä viet ton telkkarin, niin mä soitan poliisille. Ja mitähän sä niille sanot? Että mä myin Loposelle mun ikioman televisio. Ei Anjuska tätä pestä Tai helvetissä tarvii. Putsaa se, kun sinä sanot paskannokki. Minä? Enkä ole. Vittu, kuka sitten on? Kaikki pikkupilluista on pitänytkin haksahtaa. Anna se nyt jo olla, niin päästään lähteen. Näitä minnekään, kun sä putsaat Loposen televisio. Ala tulla nyt jo. Mä vien nyt Juhon nukkumaan. Mikä tässä nyt oli taas ongelma? Mehän sovittiin, että mä tuun hakemaan ton Tensun. Häh? Sä oot nostanut tililtä koko lapsilisää. Sattuu olemaan yhteinen tili. Mulla ei ole loppukuuksi enää yhtään rahaa. On vittu se enemmän. Edes Sossu, sulla on varmaan jotain sieltä antaakin. Mä sinne yksin haluan mennä. Tuu mun kanssa. Sinä toi Ipana halusit mitään. Älä mulle poraisit pärjää sen kanssa. Moi.
talossa kuin sä. Haapusta. Peltosen Kimmo. Älä huuda. Juho pelkää. Anne, mä otan Juhon. Mä vien Juhon. Ihan sun luo. Juho. Juho ihan tuossa vieressä. Ihan vieressä. Apua! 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 Hyvä. Anni meni jokeen. Missä sille? Eikö suostunut Toiselle tulemaan puolelle. pois? Vaikka mä pyysin. Rauhassa, hei. Rauhallisesti nyt. Laitetaan sut tätä. Onko se kunnossa? Väritä takkia sinne pois. Eikä tullut pois. Kimmo, ota paita pois. Kimmo, kuule. Paita pois. Koitetaan. Me nostetaan sut ylös nyt. Hyvä, kantaa. Tulkaa joku auttaa! Nyt on kaikista parasta, että me... Nostatko sä vähän käsiäs, niin lähtee helpommin. Mä en ehtinyt hakea niitä isän tossuja. Miten sä tuolta tulet? Tuliko ikävä? Ei, kun nälkä. Älä rakas valehtele mulle. Rakas kuulostaa paremmalta kuin pano. On tämä talo täynnä ihmisiä. On täällä mies, joka käyttää vain leninkiä. Ja toinen mies, joka soittaa sen flygeliä. Ja sitten nainen ja lapsi ja halvaantunut, joka ei vuosina postiansa aukaissut.
Kaunis rouva liimasi ikkunaan punaisen kuvan. On tämä talo täynnä ihmisiä. On kauno tarjolla, ei ole ystäviä. Ja sotilas, joka seisoo vain ikkunassa, se näkee taivaalla pilviä punaisia. Ja yläkerrassa mies lukee valtaria. Kaunis rouva tarjoilee vieraalle konjakkia. Ja kaikki tahtoo rakastaa, kaikki tahtoo rakastaa, kaikki tahtoo rakastaa. Kaikki tahtoo rakastaa, kaikki tahtoo rakastaa, kaikki tahtoo rakastaa. On tämä talo täynnä ihmisiä. Kun yksi nauraa, niin toisen on itkettävä. Niin kuin se mies, joka tervehti hilpeänä. Se menee vaieten sänkyyn ja aamusella on sillä kaulassa tiukasti vain lakana. Kaunis rouva suutelee vieransa pakaroita. On kaikki kadut täynnä ihmisiä. Ja niillä kaikilla on sitä menemistä. Ja nuoret suutelevat porttikäytävissä. Ja miehet kulkevat rantoja likaisina, kun laivat valkoiset